Noniin. Kyllä se siitä. Joo, kyllä se siitä. Kyllä se sitä lähtee. Ei se tiukasta No niin, kasvamaan. Tää se siitä lähtee joskus vielä. Jos ei muuten niin kunnon väkivaltaa. Etsämme. No niin, se on hyvä. Se on muuten. Ei saatana. Ei vittu, mä en nousukin paikkaan. Mä tuun messiin. Täällä ne järvi. Joo, tää nyt... Joo, järvi. Hyi vittu. Vähän lentää niin mun paas. Konekin uppoo jo. Niin no. On muuten mankilla ajettu, saatana montuna ja kaikkialla. Vittu, että täällä on hyttysiä. Se on metsä. Huhtusia. Huhtusia. Huhtusia on vähän. No niin, kyllä se siitä. Ei eturengassa vähän syvällä. Älä. Levyyn saakka. Niin on molemmat renkaat vähän syvällä. Et sä pysty nostamaan Ei siitä. vittu näitä hyttysiä. En mä tiedä, mä menen